Hyvät ystävät, tunturirallin kuusikertainen voittaja Juha Salo, Marko Salminen. Peugeot 208 T16 R5. Heikki Poranen ja Jorma Poikajärvi, kilpailujohtaja, luovuttavat pokaalit. Ja näin on champagnea pelissä ja pannaan tuohon konepellille, niin varokaa, mä vielä kerran Juha toistan, että älä liukastu hengiltä. No tummat osat tuossa lavassa on niin kuin luistinrata. Ja täällä on koko tiimi takana, näinhän se pitää olla. Hieno porukka, joka on tehnyt loistavaa duunia, on täällä ja... Menkää tuonne eteenpäin vähän, niin näytte paremmin. Menkää siihen etuoven molemmin puolille etuoven kohtaan, mutta varokaa tekin erittäin liukkaat ne tummat puuosat. No niin, ja sitten tiimi tuulettaa oikein kunnolla ja kamerat käy nyt! Ja täällä on meillä sitten myöskin, hyvät ystävät, minä otan täältä ja luen paperista. Täällä on meillä 2 viehättävää neitiä meidän kisatyttöjen mukana. Davi-tytöt ovat tuoneet palkinnoksi voittoparille lappilaista luonnon kosmetiikkaa. Käskevät sanoa, että rajusta rallista selveää hehkeäksi iltaa varten sivelemällä Davia kasvoille, sekä naiset että miehet. Ja rajusta illasta palautuu kuulemma sivelemällä aamusta uudelleen. No niin, näin sitten valokuvia ja kiitoksia ja vielä kerran aplodit. 6-kertainen voittaja Juha Salo Karkkilan UA, Marko Salminen Noormarkun UA moottorikerrosta tuusiva tähän, niin mä oon vähän täällä taka-alalla sen takia, että kun noin kaapit ottaa Jarkkohan hallitti tätä kilpailua tämän päivän ja ei ollut mitään epäilystä, mutta tietenkin tämä kisa pitää ajaa maaliin myös, kun tuolta etelästä tulee, kun ei ole lunta nähtykään oikein.